Se on Paavo Sissokselta moro ja käsissäni on upouusi Back Assault kärpäshaulikko. Kuulit aivan oikein. Tässä on siis haulikko, joka on suunniteltu kärpästen, hyttysten, muiden inisioiden ja surisioiden ampumiseen. Hauleina tämä käyttää aivan tavallista pöytäsuolaa. Yksi lataus piisaa noin 80 laukaukseen, eli se heittää sitä semmoisen gramman kymmenyksen 2 kerrallaan. Vaimo ei tule vihaseksi, kun suolaa on kaikki paikat täynnä. Aseesta löytyy etujyvä ja takahahlo, joka hyppää esiin, kun vehje ladataan. Ja on tosiaan pumpputoiminen. Ei käytä mitään CO2-kapseleita, paristoja. Täysin manuaalinen laite. Täältä löytyy varmistin ja luonnollisesti liipasin. Värejä on tässä vaiheessa 3, keltainen, harmaa ja aina yhtä tyylikäs kamokuosi. Ampumaetäisyys on noin metrin luokkaa ja sopivalta etäisyydeltä ammuttuna kärpänen ei myöskään mene rikki, eli tapetit ei ole täynnä liiskaantuneita pörjäisiä. Ja sieltähän saapuukin uhrimme.